Sitten A-poikien puolelle ja Joo. aloitetaan itse asiassa iloisilla uutisilla. Juuri näin, joo. Mennään tonne A1-divarin puolelle ja siellä on Haukat loistavalla liidollaan varmistaneet paikkansa ensi kaudella SM-sarjassa. Kyllä, onnittelut täältä. Joo. Se oli upea suoritus. Tuplapeukut ja Kyllä. varsinkin Petterille sen hyvää duunia. Ja se oli hieno asia, että paikka varmistui, eli runkosarjan voittaja. Ja mun on pakko sanoa, että mä oon ollut iloinen tuosta uudesta sarjan järjestelmästä. Joo, se on koska me verrataan esimerkiksi edellisiin vuosiin, niin on ollut aika usein tämä alueellinen jaottelu, ja sieltä on tultu sitten tämmöiseen alueen lopputurnauksen, ja sitten alueen lopputurnauksen jälkeen niin lopputurnaus, ja sitten sieltä tavallaan on päästy SM:ään. Se on mahdollistunut monelle joukkueelle sen, että muutama tähtipelaaja on tullut niihin loppupeleihin, ja sitten on noustu SM-sarjaan. Ja nyt esimerkiksi ykkönen nousi suoraan, kakkonen, kolmonen sitten karsii siitä, niin se on pitänyt huolen sitten siitä, että niin sanotusti oikeat joukkueet menee. Kyllä joo, eli pelillisin ansioon tavallaan ollaan jouduttu pelaamaan. Hyvä. Sä oot Mettäsen viisaampi, joka osaa tiivistää aina hyvin nämä asiat. Niin sanotusti toinen yrittää vaikeasti selittää. Kyllä. Ja sielläkin on aika kovia joukkueita kuitenkin katsoa sulla NST ja Karhut esimerkiksi. Kyllä, juuri näin. Kun mennään tuonne ANSM:n puolelle katsomaan, ketkä sieltä tulee mahdollisesti vastaan, niin helppoja pelejä ei ole tulossa. Ei todellakaan, ja ne on kyllä niin mielenkiintoisia, että jos vaan kohille sattuu, niin niissä se aikapoika nähdään siellä jollain hallilla. Niin, ja vaikka ei osu, niin sitten järjestetään, että osuu. Juuri näin. Mutta hei, mennään ANSM:n puolelle, siellä on aikamoinen kasa pelejä, ja aloitetaan tuosta viikolta semmoinen peli kuin Laspia Ervi-peli. Se oli aika jännä. Se oli todella jännä, ja siinä oli kyllä semmoiset panokset molemmilla joukkueilla, että se on niin kuin kylmä hiki valuu otsalta, kun seuraili tuota peliä tuossa. Kyllä. Laspi tasoittaa 58-39 ajassa, ja he näyttää siltä jatkoajalle, niin ei mentykään. Ei. Eräviikingit ja Luka Ainoa niin tekee ratkaisumaalin, niin sanotaan, että seura toivottavasti on jollain tavalla onnitellut ja kiittänyt tästä maalista. Ne oli oikeasti aika isot pisteet. Ei muuta kuin etelän matkaa tilaamaan vaan. Vähintään. ja mielellään vaikka pari viikon reissu sitten. Kyllä. Muuta. Oli aika iso maali ja isot pisteet. Samaan aikaan oli Steelers Oilers-peli ja itse olin sitä katsomassa. Ja siitä pelistä oikeastaan jäi muistoksi ainoastaan se, että mä näytin sulle yhden videon tuossa ennen kuin aloitettiin. Ja mä itse toivon, että yhdellä pelaajalla on sen verran selkärankaa ja miestä, että lähettää uudet lasit tuonne Espoon suuntaan. Niin, siellä se kuva tai video, minkä näytit, niin kyllä siinä vähän epäurheilijamaisen käytöksen elkeitä selkeästi oli. Mä ymmärrän, että tunne aina välillä vie niissä peleissä mukana, mutta siinä mennään jo toisen tavaroiden vahingoittamiseen. Niin, mun mielestä siinä joku raja menee yli. Mun mielestä ei oikein sovi. Hei, malttia. Ne kuvataan ne pelit joka tapauksessa. Niin. Ihan kaikki pelit kuvataan. Kyllä, joo, ne löytyy kyllä niin, että vaikka kuinka yrittäisi piilossa jotain tehdä ja muuta. Mutta valitettavasti tilanne oli se, että tuossa oli tasoero oli niin valtava tuossa pelissä. Että ehkä sen takia juuri tunne vei. Mutta silti ei saisi viedä. Mennään eteenpäin. Sitten oli KV Classic-peli, sun kanssa ennustettiin pikkasin. Ja itse mä puhuin aika paljon sen puolesta, että hei, tuossa voisi olla KV:llä paikka. Niin katsoin peli, niin ei mitään jakoa, sanoin ihan suoraan. Classic vei ihan täysin. Kyllä, juuri ihan suoraan sanoin. Ja tulos pelkästään kertoo sen. Kyllä. Et siinä meni kyllä vähän metsään. Ja jotenkin musta tuntuu, että KV:lla, niin totta kai on ollut aika haastava kausi, sillä on miehillä aika haasteita ollut koko kauden ja sitten toki Aassa, niin pikkasen näkyy, hymy pitäisi saada väkisin sinne jotenkin kasvoille. Se pitäisi. Nauti hetkessä, nauti pelaamisesta. Joo, ja kun miettii kuitenkin, että siellä on aika paljon myöskin samoja kavereita, jotka pelaa, niin että rupeeko tässä kanssa pikkasen niin kuin väsy puuserossa ja näkymään. Kyllä, pitää paikkansa. Sitten M-Team SPV ei ehkä yllättänyt, että SPV on voitti. Tiimillä oli samaan aikaan miesten divaripeli siellä, 3 kärkiä jää siellä pelaamassa. Molemmille merkityksestä peliä. Joo, kyllä, juuri näin. Mutta sitten oli peli, missä oli merkitystä, oli Happea Tepsi. Joo. Tepsi johti 6-3. Kyllä, juuri näin. Ja peli päättyi hetkinen. Happeelle 8-7, niin. Just näin. Ja katsoin vaan Tepsin sitä kokoonpanoa, niin Jalo mukana siellä bussissa matkustamassa. Juuri näin. Et kyllä mä ajattelin, että kyllä nyt oikeasti Tepsikin oli ihan heidän oikeasti ykkösporukalla liikenteessä. Ja mä en tiedä, pitääkö nuo torjunnat paikkansa, mutta jos ne piti paikkansa, niin kyllä se aika yhtä maalia vissiin ollut. Joo, eikö mennyt näin 43-12 gooli? Jotain sitä luokkaa, nyt suurin piirtein jotain tällaista, mulle ei ylhäällä, mutta tuo suuruusluokka oli ei mitään, Happeelle tosi isot pisteet. Todella isot. Kyllä. Sitten oli Oilers M-Team, oltiin sitä sun kanssa katsomassa, puhuttiin eka erän jälkeen, että lähdetäänkö jo pois pikkuhiljaa. Niin. Oli semmoinen peli, ei ollut kummallakaan panosta ja se näkyi kyllä kentällä, että nämä pojat
varmaan valmistautuu sitten tuohon noin playoff-peleihin. Niin, no mä toteutin sitten sen uhkaukseni sen toisen erän jälkeen ja totesin, että ehkä tämä peli ei sitten tuo tässä kohtaa lisäarvoa, eikä tuonutkaan molemmille taas tavallaan merkityksetön peli. Että ainoa panos ehkä, mikä Oilersilla oli se, että voittamalla tämän niin varmistivat sitten tuohon ykköspaikkansa. Runkosarjassa kyllä, joo. Sen verran... No ehkä se just näkyy siinä. Sen verran. Mutta nämä joukkueet varmasti niin lähtee nyt sitten noihin playoffeihin, niin nähdään vähän erityyppiset joukkueet. Ihan varmasti näin. Sitten Happe ja Laspi, ja Laspista on aikaisemminkin tuossa puhuttu, että kova joukkue sitten tulemaan takaa. Ja oliko 59-57 ajassa tasoitus tuossa pelissä. Että kyllä siellä oikeasti siellä uskotaan sen tekemiseen kuin loppuun asti. Kyllä. Se on tosi hienoa. Ja oli kyllä Laspille melkoisen iso piste. Toki myös täytyy muistaa, että Happelle toi 2 pistettä, eli yhteensä 5 pistettä noista, niin tilanne olisi aika erilainen, jos tuossa olisi 2 tappiota. Juuri näin. Mutta Laspille se teki tosi hyvää, katsotaan hetken päästä sarjataulukkoon, niin nähdään se vielä tarkemmin siinä. Sitten oli Eräviikingit KV ja se peli, mitä on odotettu. Niin. Mä sohvalle. Mä vähän peräänkuulutin karnevaalitunnelmaa siellä. Joo, mutta en mä tiedä, mä en jotenkin saanut siitä pelistä, siis siihen panokseen nähden, niin jotain siitä puuttuu. Mä en tiedä, katsoinko mä nyt jotenkin ylikriittisesti sitä niin, oliko niin paljon, älkää ymmärtäkö väärin, mutta oliko niin paljon väsyneitä pelaajia kentällä, että näkyykö tavallaan siinä tekemisessä. Ja tällä tarkoitan sitä, että siellä on kuitenkin aika paljon semmoisia pelaajia, jotka pelaa kahta sarjaa ja sanoisin, että ei voi olla jossain kohtaa näkymättä. Siinä on ehkä ihan oikeassa muuten. Totta, koska siellä on molemmissa, jos miettii, niin ykköskentät on niin sanottu liigakenttiä. Kyllä, juuri näin. Ja ehkä se asittaa, ei kaikkea parhaansa tekee, mutta on ihan hyvä pointti. Mutta vähän se semmoinen terävyys, se viimeinen sellainen, niin kuin, miten mä sanoisin. Sanotaan näin, että sulla on varmasti mieli on niin kuin kirkkaana, että sä tunnet, että hei mä jaksan mennä, mä jaksan tehdä, mutta kaikki tekeminen, kroppa on eri mieltä. Ihan hyvin sanottu kyllä. Ja joka tapauksessa Eräviikingit otti sieltä sen voiton ja on tuossa nyt, kun katsotaan hetken päästä, sarjataulukossa ei ole viimeisenä ja ihan mukavissa asetelmissa itse asiassa. Sitten Tiikerit SPV 98, Tiikerit otti 6-0 sitä. Oho, sitten vitosen jäähy. Hyvä esimerkki taas siitä, että miten se jäähy voi kääntää sen pelin niin kuin totaalisesti. SPVllä ei ehkä hirveätä panosta tuossa, Tiikerillä taas oli aika todella kova panos. Ja tuossa näkyy myös se, että kun siellä on sitä panosta, niin tulee vastakkain tämmöiset joukkueet, niin pelit voi ehkä loppukaudesta vielä päättyä oikeastaan millä tavalla. Siinä on just se, että joukkue, jolla ei ole panosta, niin ihan semmoinen viimeinen pudistus sieltä jää puuttumaan. Ja se toinen panee kaiken sisään, niin se on. Yleensä voitetaan 2 kamppailuita, ollaan vähän parempia ja näin se menee. Kyllä. Sitten Nokia KRP Steelers ja se meni Steelersille. Mä tuossa sanoin aikaisemmin, että kun me katsoin niin Oilersin pelin ja Steelersi toki siellä on pääpaino on nyt tuolla liigassa, siellä on tiukka kamppailu, siellä liigapojat on siellä pelailemassa, niin KRPltä puuttu liigapojat. Lopputulemassa, että Steelers voitti tämän. Niin. Eli mietin vaan sitä, että mulla on KRPtäkin aika korkealle veikattu, kun siellä on kaikki mukana. Just näin. Mutta kun sieltä puuttuu vähän, niin mikä se tilanne vähän muuttuu? Ehkä se kertoo sen tason tässä kohtaa. Niin. Ja siinä on hauska nähdä, kun pelaa tuonne niin tuleviin playoff-peleihin, että miten Nokia KRP Aassa esimerkiksi miesten kanssa päällekkäin. Kyllä, just näin. Että on hauska nähdä, mitä siellä tulee tapahtumaan. Joo, ketä liikkuu ja mihin suuntaan. Kyllä. Sitten oli Tepsi Classic, se oli hauska peli. Se oli todella kaksijakoinen tai jopa kolmijakoinen, jos miettii, että siellä niinku oli melkoista vuoristorataa. Näytti siltä, että toinen lähtee karkuun ja toinen oli eri mieltä, tultiin tasoihin ja taas toinen lähti karkuun ja sitten meinasi käydä niin, että taas meinattiin tulla tasoihin. Ei ollut kaukana, etteikö Tepsi olisi tasoihin tullut, että siinä vielä oli mahdollisuudet siinä lopussa. Oli se 6-4. Joo, 6-4. Mua jännitti ehkä peliä niin kuin lähtöä sitä, mä mietin, että Classicilla B peli, siellä on kuitenkin tilanne B:ssä se, että 9 paikkaa ja playoff ei muutama, joka olisi tarvinnut pisteitä. Mä olin ihan varma, että Kilpi Laitila nimet löytyy B-listoilta, ottavat sieltä ja nyt mahdollisesti, että hei, oltaisiko nähty jopa liigakavereita tuolla mukana, Akola, Heli, Tykkyläinen, JNE, liigalla ei ollut samaan aikaan peliä ja sitten mä katsoin kokoonpanot alle 3 kentällistä ja nämä nuoret B-juniorit oli tällä puolella. Niin hetkinen, mikäs juttu tämä on? Mitä nyt tapahtuu? Niin, en tiedä mitä siellä on. Mutta silti. Kyllä, 6-5. Tulos oli. Niin. Toki Tepsiltä puuttuu jalo, se on pakko sanoa. On ollut iso pelaaja aina, kun on ollut A mukana. Mutta silti täytyy nostaa hattu näitä nuoria kundeja, kun ajattelee, että ne on B mukana. Heidän Classicin on hyvä, että olivat tuolla, koska periaatteessa ratkoivat peli. Juuri näin. Et siinä mielessä kyllä. Sitten mennäänkö sarjataulukon? Mennään ilman muuta, koska kohta joku kyllästyy jo katsomaan meidän touhuun. Käydään nopeasti läpi sitä vähän tuolta loppupuolelta, mikä tilanne. Eräviikingit pelasi SAM-tiimiä vastaan viimeisen pelin, sekä tässä että ykkösdivaripuolella.
M-tiimin miehillähän tilanne tosiaan se, että ei sinne playoff-paikkaa ole, eli M-tiimi varmasti saa A-puolelle kärkikaverit mukaansa. Se, että miten tulevat sitten pelaamaan, että onko se vähän tuommoista, niin kuin, mitä mä sanoisin, otetaan rennommin tyyppinen peli, vai lähtevätkö jo harjoittelemaan playoffeja varten Eräviikingillä aika paljon, miten mä sanon, se riippuu myös siitä, mitä kyllä, juuri näin. Mutta Eräviikingillä on mahdollisuus siinä voittoon, joka tarkoittaisi voitolla sitä, että Tepsin olisi pakko voittaa SPV. Kyllä. SPV otti taas Tiikereiltä nyt semmoisen selkäsanon, sanoi ihan suoraan, se oli aika nöyryytys. Kyllä. Ja hei, nyt kotiyleisö eteen Seinäjoelle pelaamaan. Mulla on vähän semmoinen fiilis, että siellä on suututettu. Kyllä, Tepsillä tulee, juuri näin. Tepsillä tulee olemaan kyllä melkoinen iltapuhde siellä. Kyllä. Se on mielenkiintoinen asettelu siinä. Laspilla taas KRP:tä vastaan. KRP on voitettavissa, riippuu just muista hyväisemmin Steelersin voitto, eli siellä on vähän auki. Ja KV pelaa Oilersia vastaan viimeisen pelin. Edelleen mä oon sitä mieltä, että siinä on mahdollisuus. Just puhuttiin tuossa, kun Tiikereillä oli panosta pelissä. SPVlle ei ehkä panosta. Yhtäkkiä peli on 6-0. Mä näen, että KV:lla on ihan täydet mahdollisuudet ottaa tuossa 3 pistettä, joka tarkoittaa sitä, että Laspin olisi myös pakko ottaa pistettä. Kyllä, just. Eli tarkoittaa sitä loppuu henkikohta. Eli oikeasti tuohon viimeisellekin niin sanotusti kierrokselle ensi viikonloppuun jää tosi paljon. Siellä on juuri näin. Hyvä, me jatketaan sinne. Näin tehdään.